Jerppisi, kuun päivää, Jypis puhutaan taas. Kalpa vastaan Jyppi, niin 4-1 päätty peliin ja Jypillä taas tappio alla ja puhki paksu alla. Ja 4-1. No, Kalpa vähän pelaa sitä hyvää peliä, pelaa Kalpa nyt tänä päivänä Jypistä. Kalpa pelaa, pelaa just tää hyvä peli, Kalpa pelaa sitä hyvää peliä, pelaa Kalpa. Mitä Kalpa pelaa, niin Kalpa pelaa just hyvää peliä, pelaa Kalpa, Kalpa pelaa just hyvää peliä, Kalpa pelaa hyvää peliä, Kalpa pelaa hyvää peliä, pelaa Kalpa ja ottaa sitten vähän voitto kotia, mutta Kalpa otti voi kotiin Kalpa ja sitten on vähän sinne, että Kalpa tullut hyvää, sillä puolella Kalpalla pyörittää puus hyvää. Ja se pelaa vähän kuoltu vähän ja trapsuttelee. No Kalpa siinä vielä Kalpassa. Kalpa pelaa just tää huono hyvää peliä. Kalpa pelaa hyvää peliä. Nyt pelaa Kalpa. Ja nyt se saa otteen kun pelattu 53. Ei lähestyy finaali ottelu lähestyy kohta kaikilla muilla joukkueilla vaikka Jypillä ja muilla joukkueilla. Kaiken kaikkiaan on siellä viisi saarukkaa alkaa niin alkaa. Mutta Jypi, Kalpalla vähän on vähän puolustus hyökkäin. Hyvin, Kalpalla okei, Kalpa pelaa hyvin, Kalpa pelaa aika hyvin, pelaa Kalpa. Kalpa pelaa just hyvä peli, pelaa Kalpa pelaa ja ottaa sen voittoon kotiin se Kalpa Jypissä, mutta ei sitä sitten halua, okei Kalpa vaan pelaa just sitä hyvää peliä, Kalpa pelaa, okei Kalpa pelaa hyvää peliä, Kalpa pelaa. Kalpa ottaa sen voiton kotiin ja sit voiton kotiin, Kalpa hyökkää, puolustaa hyvin kyllä Kalpakin. Sit muuta Jypistä. Jyppi puolustaa, hyökkää kyllä hyvin, mutta nyt ei Jypillä ollut, ei ollut oikein hyvä peli tänään. Ei ollut, oli vähän surkea peli ja pelissä nyt tänään päivällä hävittiin peliä. Vähän surkea, ihan oli sikaa surkea peli sanottu, ihan sikaa surkea peli Jypille annalta. Ihan oikein Jypille kannalta ja nyt on viimeisen vielä näitä runkosia ja viimeisen vielä viran otti alkaa Jypillekin. Vipo siellä ollaan nyt Jyppikin. Mutta Kalpa on nyt voittanut. Kalpa. Kalpa voitto 20. 20 ja tappe 4-6 ja piste joo Jypillä sitten vähän on 32 tappiota. Mutta Jypillä ei sitä hyvin käy, Jypillekään käy hyvin. Jypillekään ei käy. En kerkee. Ja sitten ja Jypillä on vähän siinä Jyppi menee. Jypillä okei, Jyppi pelaa just sitä hyvää peliä. Jyppi pelaa hyvää peliä, mutta Jyppi vähän siinä vähän surkee pelaa nyt. Tämä peli on pelattu surkee tää. Tää runkosia ei pelattu ja surkee Jypillä, mutta Jypillä vähän menee ihan surkeet mennyt, mutta hälle väliä, uue pilet ja kaikki mitä siellä ottaa. Kaikilla joukkueilla sitten ketään on mennyt surkeena joukkoja mennyt ja kenen joukko on mennyt hyvin. Ensi tässä syyskuussa pelataan uudetaan peli uudekuja, mutta joo, Jypillä vähän silleen, että mitä Jyppi pelaa, Jyppi ottaa Jyppi voitto kotiin ja ei kohtaa Jyppi kotiin voitto kotiin, mutta Jyppi vähän kissille vähän, ei Jyppi vaan voitto nyt pelejä voitto ja otettiin häviä tähän pukkeen ja sitten ei ollut kunnon ottelu sitten Jypin kannalta ja vähän surkea peli Jypin kannalta surkea peli ja Jyppi vähän ottaa sitten peliä kannattaa vähän surkeet ja ottaa Jyppi, mutta Jyppi vähän sille pelataan hyvin ja pelataan surkeet, pelataan just näin miten pelataan, Jyppi pelaa just sille vähän sille vähän sille, että taistelee, mutta Jyppi vähän, että ei tätä mitään tuu Jypitä tuu, että kyllä tää on mennyt tämä vuosi mennyt, Jyppi kannalta nyt mennyt, ihan mennyt kannalta Jypillä mennyt jo. Ei Jypillä ole kunnon ottelu Jypillä, mutta me pelataan taas huomenampaa peliä avantaina ja vastaa Kärpät ja taas tulevaa tappio varmaan Kärpät on hyviä joukkoja. Varmaan tulee tappio, hävitään sitten, hävitään varmaan.
Se on sikaa varma, että mä hävitään Kärpillä, hävitään huomenna. Mä oon sikaa varma, mutta puhutaan vielä Jyppi takana. Jyppi vähän puhutaan hyökkää tänään, puhutaan hyökkää Jyppi, mutta miten Jyppi tekee tälleen? Miksi Jyppi puhutaan hyökkää? Ei, me ei saa olla hyökkää puhutaan, Jyppi ei teekään rakennetaan. Me ei rakentaa peliä hyvin, rakentaa peliä. Että rakennetaan peli just silleen, pitääkin rakentaa ja pelejä rakentaa ja ottaa ja hyökkäyksiä ja puhutaan hyvin. Mut ei Jyppi, mä otan puhutaan hyökkää, otan Jyppi, oi vitsi Jyppi tekee tää ihan munauksen tekee. Jyppi ei pelaa kunnon peliä, pelaa Jyppi. Mä en mä mitään Jyppi pelaa, niin pelaa jotain täydeltä peliä oi pelaa. En mä kää tajua Jypissä yhtään, mutta mä en tiedä, mä oon Jypin vanja, mä oon Jypin puolella ollut tässä vuotta, mutta Jypillä oli vähän mennyt vähän tunkeen Kärpillä. Mutta hei, huono peli, Jyppi vastaa Kärpät huomenna. Hyvä, mutta ulkomaita nyt. Muutama ulkoa kaikkea joskus täällä. Mut joo, huomenna nähdään uudet Jypin merkit huomenna ja toivotaan, että tuleeko kappio huomenna ja tuleeko voitto huomenna. Sitä ei yhtään tiedä. Tulee voitto huomenna, tänään tultiin häviämään Kalpalle, tulee huomenna häviämään sille Kärpillä, mut okei, se näkee huomenna, ei vielä siihen yhtään tiedä mitä käy Jypille, käy huomenna, näkee huomenna uusi peli ja uudet kujet. Se näkee huomenna, onko vähän mahdollisuus voitetaan vai ei voita, mutta sitä ei voi tietää yhtään tietää, voitetaan Jyppi huomenna, eikö? Se näkee vasta huomenna peliä. Tää on vähän Jypillä vähän tai kannattamalla Vikasjoala. Vikaa. Mä saan puhuena. Tää tulee hyvää kettiviopäkkää tulos, mä oon kuva se kettiviopäkkää kuvaa teille kuvaamassa tässä, mutta niin vähän tullut mukkien kakana pitää vähän viesteen aina tässä, niin ihan kerkeen tässä kekkeen, mä tehdä. Mut joo, kiittää kaikkea komaattaa, hyvää iltaa jatkoa kaikille, ja milloin katsotaan illalla, katsotaan aamulla, katsotaan iltapäin milloin kato, mutta kato milloin halutaan. Milloin paikka järpi kiittää järpi kiittää ja nähdään taas huomenna, ei huomiseen, vaan huomiseen Jypimerkkiin huomiseen. Nähdään taas huomenna Jypimerkeissä ja huomenna uudesta Jypimerkeissä huomenna ja otetaan mitä Jypille käy huomenna. Uskon, että me ruvaa voittua, jokin voitto tulee varmaan Jypille. Me nähdään huomenna uudestaan, moi moi. Vielä vähän vaikka me puhutaan. Ja jo pelä silleen, että jos Jypille nukkumaan. Käykö huomenna? I'm in Venice. Pinheti. Laitan kohta viestiä sulle. Niin Jypille vähän silleen, että Jyppi vähän pelaa silleen tätä. Okei, liikapeli on pelattu, että Jypi liikapeli on pelattu silleen tällä, että pelattu tosi siskoon. Jyppi pelaa vähän silleen piiii. Me mennään. Mut ei pidä, mut ei mennä. Lauantaina, eli huomenna nähdään Jypin merkeitä nähdään. Huomenna ja Jyppi vastaa! Kärpät on huomenna. Se on moro.